No niin, tervetuloa taas. Täällä on viikon viimeinen AL-lähetys viikko vitoselta tiedossa ja meidän illan ottelumme on toinen kotimainen vastaan Gaba Esports. Seurannanne täällä löytyy Elintarhuri ja sekä... Morjesta, morjesta, Miku LSK täällä tosiaan viihdittämässä teitä. Onko se jo viides viikko? Herran Jumala, tämä aika kulkee nopeasti. Joo, täällä on niinku osa joukkueista päänyt yhteen putkeen pelaamaan kaikki otteluissa ja sitten on ollut näitä pyöviikkoja osalla tiimeistä. Että 4-5 ottelua sitten tulee tämän ottelun myötä kaikilla oltu pelattuna. Siellä taisi olla aikaisemmin aloitettuna vielä tähän tälle päivälle SLG vastaan Team Rehtimit. Voidaan vähän tiedotella, että jos sieltäkin tulee tuloksia Discordiin näkyviin, että mitenkä se sarja etenee, mutta... Me aloitellaan pian täällä ProDraftit sun muuta, että ainakin näyttää olevan 5 pelaajaa molemmilla täältä loppun puolelta. Joo, tosiaan 2 viikkoa ymmärtääkseni vielä Round Robinin jäljellä ennen kuin lähdetään playoffeihin. Onko ymmärtänyt oikein? Hyvinkin oikein ymmärrät. Eli kaikille joukkoille tulee sitten niin kuin tässä Round Robinin aikana niistä 7 joukkojen lohkoista 6 pelattua ottelua. Ja sitten katsotaan, että 4 parasta pitäisi mennä sieltä jatkoon, että joudutaanko niihin tiebreaker-tilanteisiin ja niitä ratkomaan, niitä sääntökirjasta lukee, että mitkä on ne perusteet, että mitenkä niihin tiebreakereihin edetään, mutta eli lohkon 4 parasta pitäisi mennä päästä sitten, ja siellä on lohkokaaviotkin heitetty siitä. Mä en jostain syystä ollut ottanut tuota spekkilinkkiä, mutta meillä on se ProDrafti alkanut. Mä heitän sulle tämän ProDraft-linkin kanssa tosta. Yes. Joo, no, minkäs tyyppistä toistaiseksi? Joo. Minkäs tyyppistä ottelua me voidaan odottaa näkevämme täältä tänään? No, lohko tilanteeseen nähden niin aika niin kuin paukkua voisi Kapa tarjota tähän, että toinen kotimainen toistaiseksi hävinnyt vain yhden ottelun niin kuin Kaatissakkia vastaan, että molemmat joukkueet heistä 4 pelatulla ottelulla ja 3 voitolla ja 1 tasurilla siellä lohko ykköstä jakamassa. Mut Kaba on sitten 3. Siellä löytyy 4 peliä, eli tästä tulee heidän 5. pelinsä. Ovat TRM edellä, mikä on yhden ottelun vähemmän pelanneena, mutta kuitenkin lohko 3. siis tällä hetkellä. Joo, eli päästään ihan lohkohuippui tapittamaan tässä pelissä. Ensimmäinen banface on sieltä mennyt siten, että Kaba on päättänyt ottaa Nunun sen auki jäädessään. Aika usein nähnyt pelattavan Kaban puolelta tätä Seppo Fin puolelta. Aika hyvä objektiivi control kyllä tulee tuota myötä. Että jos tiimi vaan saa sitä tukemaan, niin... Joo, siellä on juontaja lemppari. Lemppariksi Kaisa heti heitetty menemään selkeästi. KPLta otetaan vähän AD-kärryi pois ja TKkin ottaa sieltä Tristanan, että nämä on kaikki 3 aika high impact pikkejä, pystyy tekemään paljon yksinään ja pystyy tekemään paljon tiimissä, että ihan hyviä bännejä sinänsä. Joo, ja nyt kun toisella kotimaisella tuli tämmönen Senna tuonne bottilainelle, niin odotatko ihan perus ADC-sennaa vai fasting-sennaa jollain tankimmalla kaveruksella siellä vieressä? Sinne no siis hauskahan se olisi Jini vastaan nähdä pientä haistelu Shenia tai haistelu Tahm Kenshiä. Kenshiä näkee, en kyllä tiedä TK:sta, että kuinka paljon itse kuitenkaan sitä sitten niin kuin harrastavat. Muistaakseni siellä kyllä löytyi ihan mielenkiintoisiakin tankkikavereita sinne bottilaan näyttäen Sennan kumppaniksi, että Sioni taisi olla toisella kotimaisella kanssa pelattu sieltä. Mutta nyt tulee tämmönen ihan traditional support, että Leonalla sitten Engagea, mutta kyllä se Leonakin hyötyy siitä, että se on semmoinen tankkikaveri siinä tuplaveensa kanssa ja Aftershockin prokatessaan ja ottaa mielellään sen Sennan kuuhiilin sieltä kaiken
irti. Kyllä. Ja senhän on muutenkin aika kontestattu sen perusteella, että mitä sen kanssa halutaan tehdä, että onko oikein laittaa supportiksi AD-kärryksi vai hybridimuodoksi. Että tässä ollaan perinteisemmin menty sitten iso pyssy menee AD-kärryn osuuteen, mikä ei millään nimellä ole mitenkään väärä yhdistää iso pyssy ison kilven kanssa. Että onhan nämä perinteiset botlaneitkin ihan mukavaa katsottavaa. Kyllä. Tosiaan catch-potentiaalia löytyy tosi paljon KPE:ltä. Siellä on justiinsa Nunu Jin Morgana pystyy kaikki catchaamaan aika pitkiltäkin rangelta vastustajia kiinni, että Lillialla ei välttämättä ihan liian hauskaa välttämättä tule tässä matsissa olemaan. Joo. Ja sieltä niin kuin tätä meidän Observerin suosikkihahmokin menee vielä bänneihin, kun toinen kotimainen on tosiaan näyttänyt, että se sieltä luonnistuu. En muista, että taisi olla Ignite-versioakin vielä justiinsa. Ignite Karen on kyllä bännin arvoinen herrasmies. On kyllä ihan samaa mieltä siitä. Kapan puolelta mennään sitten blindina pikkaa toi Shani sinne toppiin, kun toinen kotimainen ei jättänyt toppi puolen last pickikseen. Katsotaan, että löytyykö sieltä minkäännäköistä countermatchappia, vaikka Mordekaiserin tai vastaavan championin muodossa. Ja nyt on muuten toisella kotimaisella ilmeisemmin Lucian midi kyseessä. Näkisin, että toi Lucian ja Malphite pyörähtää ton midi ja topin välillä näille paikoille. Oi että, tulee olemaan ihan hävytön kombo toi Lilia Leona Malphite. Siinä ei paljon Shenin shieldit välttämättä auta, kun kaikki paiskahtaa sinne samaan aikaan. Että aika pitkälti voidaan ajatella, että se tiimi, joka onnistuu initiatin aloittamaan, niin tulee pärjäämään ainakin alustavasti. Joo, kyllä siinä nyt tietysti, että kehen sen saa targetattua, että Dianakin pääsee aika hyvin sitten, että jos Malphite menee ihan sokkona sitten heittää ultia ja odottaa, että tiimi pääsee followaan ja Diana sitten saakin flankin sieltä, niin se voi olla kinkkinen tilanne. Joo, kyllä. Mua kiinnostaa kyllä tässä Early Gameissa ainakin Kapan puolelta, että mitenkä Nunu pääsee paljon enemmän vaikuttaa peliin kuin Lilia, koska Lilia tykkää farmata sinne level 6 lähtökohtaisesti, että ottaa varmasti vain niinku semmosia varmoja känkkejä overextendatuille laneille, jos semmosia löytyy. Joo, tosi hullulee känkpotentiaali tosiaan Nunulla, mutta jos ei pääse niitä känkkejä hyödyntämään, niin Liliahan skeilaa sitten huomattavasti paremmin mitä myöhäisempää mennään, että pienen tyyppinen paine kyllä Sepolle laitettu tässä matchupissa. Hauska fakta Liliasta itse asiassa. Ennen ymmärtääkseen seuraavaa patchia, niin Lilia ei ole kertaakaan buffattu tai nerfattu koko historiansa aikana. Oho. Aikana. Tarkoittaako tämä, että kyseessä on niin balanced champi vai enemmän vaan sitä, että balansoidaan mieluummin asioita sen ympärillä, niin kuin esimerkiksi itse meitä? En tiedä oikein. Kyllä niin kuin se jotenkin tuntui tosi järjettömältä niin kuin toi Lilian ulti, että sen pystyi niin kuin käytännössä globaalisti kastaamaan sitten niin kuin ihan alkujaan, ja sitten se on ollutkin sitä, niin kuin, kun sen pallon kuitenkin pystyy vierittämään vaikka sinne toiselle puolelle mappia, jos suora vaan antaa sen myöten, mutta että se koettiin tosi ylivertaiseksi. Groupilta lähtee odotetaan ihan hullui keilauksia tässä. Kuitenkin huomioitavaa, että Lilian winratehän tällä hetkellä on sitä 46 pisteen pintaa, että ei välttämättä kuitenkaan sitten niin hyvä, ehkä enemmän bubla-peleissä vaatii sen niin kuin joukkueen siihen mukaan sitten.
joka osaa hyökätä. Mut mun mielestä ainakin se Lilian niin kun damage Lane-minioneihin, niin se taettiin jossain vaiheessa muuttaa. Koska siis toppilanellahan sitä nähtiin jonkin aikaa niin kun pelattavan. Mut siitä se sitten taas poistui sieltä. Joo. Mut joo, kyllä mitä Lilia joskus lähtee vaikka vaveja Laneja puskemaan sitten vaikka onnistuneen kenkin jälkeen, että tornialle sitä omaa minion waveä, niin kyllä se aika nopeasti tiputtelee ne minionit siitä, että ei se tarvitse kuin muutaman kuun heittää. Mitä nämä apet löytyy, niin vielä helpompi homma. Kyllä, se on tosi helppo laittaa hardshovet eteenpäin leinillä tosiaan. Joo, tällä aikaa ollaan päästy viikon, onko tämä nyt viimeinen ottelu? Joo, siis joo. Puhuin just siitä, että TRM vastaan Sovellogic Gaming on siellä vielä toisena otteluparina, että mikä on tässä samanaikaisesti käynnissä, että kello 18 taisi olla aloitettuna ne pelit, mutta ei ole tullut tuloksia ainakaan vielä ilmi. Tällä viikolla Akateeminen tasapelien liiga kokenut pienen kolauksen. Vaseliini Lamu ja Mestarit salilla Urokset ottanut ainoastaan tasapelit. Tasapelit, kun muualla on vedetty rehtiä 2-0. Huomioina täällä ehkä Insinörtit ottanut 2-0 Töysästä ja Iloturistit vienyt yövuoroa myös 2-0. 2-0, että nämä on ollut niitä matchuppeja, mitä mä oon katsellut nyt ja päässyt myös selostamaan mukaan. Mielenkiintoista katsoa. Kyllä. Mekin elettiin 2 viikkoa putkeen akateemisten tasurien maailmaa ja nyt onkin kova työ ja tuska niin kuin päästä niin kuin kantaa meidän joukkueen vielä sen top 4 mahkuille, mutta katsotaan. Se on vaan luotto itteensä, mitä tarvitaan tähän, että mulla aina sanottiin silloin, kun me pelattiin CS-sarjaa, että enää akkoontit tätä peliä pelaa vaan ihmiset. Ihmiset, että joka pelissä voi tapahtua mitä vaan. Aivan, ei kannata antaa sen häiritä omaa suoriutumista. Mites toi Lucian Mid vastaan Diana? Pääseeköhän toi Lucian harassa Dianaa ihan mielettömästi? Siis no, Diana melee championin, että jos ei niillä kuilla pääse vastaamaan niihin tradeihin, niin voisi olettaa, että Lucian tulee olemaan aikamoinen järsiä tuolla lanella. Joo, tradeihin pitää vastaa tosiaan skillshoteilla ja Lucianilla on kuitenkin se pien nunupelko siellä koko ajan perseessä niin sanotusti, että siellä on yksi dash ja mahdollisesti flashi käytettävänä, niin kerran pääsee helposti karkuun, mutta sen jälkeen voi tehdä vaikeutta, että top lane todennäköisesti pelataan aika rennosti. Shen Malphite matchupeissa nyt ei ihan liikaa tapahdu, että saattaa olla katse joko midiin tai toppiin päin. Kyllä. Minkäs näköinen Winrate täällä onkaan ollut tällä nunulla takana, koska nyt näyttää pitkälti olevan 100% pikempään rateella toi. No niin, ja saatiin valot Champions Riftillekin. Säkö sait jo? Herjestäs, mä oon 0 prosessa. No, ei se mitään. Tää on irri, voitko kantaa? Tää olisi joku midlanerin tehtävä. Katsotaan. Kuka siellä meillä midissä onkaan? Jos mut laitetaan sinne midiin, niin mä voin harkita. Okei. Täällä vaan hajotettiin pakka pitkin riftiä sillä, että kaikki sisäänkäynnit omaan jungleen on peitettynä. Ihan perinteinen turvallinen aloitus kummaltakin joukkueelta. Joo, Lillia hölkkää siellä rauhassa. Rauhassa takaisin paikalleen. Joo, kävin hakemassa tuo Oracle of Silence.
Voisi ajatella, että molemmat ottaa ehkä kuitenkin sen bottialoituksen ja lähtevät sitten haastamaan top lane Skullea. Joo. Mä sanon, että tossa on niin paljon känkkipotentiaalia Nunulle, jos se vaan saa noita Skulleja itselleen, koska se speedshrine, mitä siitä Riverskutlasta saa, niin se toimii aika hyvin ton Nunun pallon kanssa, koska silloin se ei niinku pysty slovaantumaan Nunu ollenkaan. Ja sitten kun se speedrunni katoo, ei se katokaan sitten Nunun tapauksessa. Ja sitten se tulee aika vauhikas känkki joko toppilanelle tai midlanelle, jos se on sieltä toppipuolelta otettu se skutle esimerkiksi. Joo, aika rauhallinen early game. Ihan early tässä. Leona varmaan lähtee hakemaan. No Morgana vastaan on tietenkin vaikea hakea, mutta jotain level 2, level 3 shenanigans ei ehkä. Ehkä siellä nyt haetaan tosi nopeeta hakea. Se on ihan hyvä, koska toi Lucian nyt tuli saman tien eellä, mutta Diana jää sen verran kauas taakse, että Nunu saa yksi pikku harassit sinne Lucianiin, mutta en usko, että tämä kääntää pahasti talaneen. Joo, tässä niin sanotusti käytiin hakemassa auktoriteettia midistä. Tultiin näyttämään, että me tullaan känkkimään jo paljon, että varokkuun pusket. Joo. Aina siinä on se, että jää vähän niin tosi junalle farmaamisesta taakse sitten, että aina näyttää työssään noilla laneilla. Bottilanella Senna ottanut vähän enemmän. Okei, nyt osuu Zenith Blade ja sitten Ignite heitetään suoraan perään. Tero Laatikaiseen osuu vielä sitten toi... Tero Laatikainen kuolee se First Blood. No. Flashit seuraa viimeiseen... Tulin käymässä vielä. Viimeiseen saakka, mutta Apina pääsee trademaan kuitenkin sieltä Sennan Matsuli Unitista bottilanelta. Eli 1-11 nyt saatu paettu. Joo, muistetaan kotisohvilla, että Auto-attakin tekee hyvin paljon, vaikka olisi supportti, ja myös minion damage on tosi usein aliarvostettu. Nyt mennään muuten taas toppilanelle. Koitetaan pyörättää toi tuohon Malfiteen. Lilia on vastaamassa ja toi pallo ajetaan ohi. Nyt tää saattaa... Okei, Malfite tuu läsäämään. Ei haittaa, vaikka se pallo ei sitten loppujen lopulta osukkaan sinne maaliin saakka. Joo, kaunis counterkänkki, mutta ei tosiaan kauheasti lämmitä Malphite ja Lilia molemmat niin heikkoja earlissä, että lähinnä pystytään vaan estämään pahojen asioiden tapahtumista, että harvemmin pystytään tuomaan niitä hyviä asioita enemmän. Joo. Noin bottilanella noin molemmat killit meni sitten kuitenkin tuolle support-akselille, että ei AD-kärryt ottanut sieltä yhtään sen kummemmin boostia alle vielä. Kyllä sieltä on jätipihvi Morgana Leona tulossa. Tulossa ehkä kuitenkin niin kuin sanoisin, että Apina tästä enemmän hyötyä kuin Matsuli. Matsuli kun tosiaan Morgana skeilaa aika paljon kivemmin, että Leona on lähinnä vaan tankimpi. Mitäs nää on onnistunut botissa saamaan itselleen molemmille saman nimen? Olis tässä joku kirjoituskiikka, mitä mä en näe? Siinä on varmaan jotain kirjoitusta. Aivan. Tältä Opsin puolelta tulee... Kuuluuko sun äänet muuten Pepson läpi? Joo. Niin tätä iso L ja pientä... Eiku... Joo. Iso I pieni L, kyllä. Juuri näin. Heti heittämässä ihan ympäri ämpäriä. Niin sanottu hähä moment. Joo, niinhän tässä käy. Nunu koittaa hakea ihan hullua presenssiä kaikkialta, mistä vaan saa, mutta se, että kuinka tehokasta sit kuitenkaan on. Täällä on hyvät vardat toisen kotimaisen puolelta, että siellä koitetaan niinku koko ajan mahdollisesti näin speedrunit ohittamalla, niin tehdä sitä känkkiä siitä sitten yllättäen tuonne midiin tai bottipuolelle nyt, mitä toi viimeisin oli tuossa Dragonin edustalla. Käytiin se pinkki clearaamassa ja nyt tullaan sitten midiin.
Siellä on Lilja vastaamassa tähän, että jos tää ajetaan liian pitkälle, mutta siellä on kuitenkaan level 6. Sitten Lucian suuttuu ja mustaksi muuttuu ja ampuu niinku tota yhden lippaallisen sinne vastustajan niskaan. Joo. Joo, se lähetään tota... Siellä ulti aika massiivinen. On kyllä komea ja sai hyvin ton Morgalen kuun sitten tähdättyä siihen. Siihen mä oon niin usein nähnyt, että niin kun omat CC:t menee joskus ihan sekaisin, että kun Diana pullaan sisään, niin sit Morgana olisi voinut missata sen, mutta osas odottaa ja sai tosi nätisti chainattua. Joo, oli nätti TP-place siinä Dianalla. Ei ihan alku, kun vielä herännyt tuohon teamfightiin, niin tuli vähän jälkijunassa toi kastaneta, mutta mitään. Nyt Gini on siirtynyt sen ajaksi tuohon midiin vastaan ottaa tuota Lucianin puskuun. Sieltä hyvät minion farmit tulee. Ja Shenny tosiaan käytti sen ultimaattisenkin, että otti pari assistia sit just sieltä bottipuolelta, että... Hyvä place siitä Shennyllekin. Mitäpä sanot, kumpi skeilaa paremmin? Paremmin mennään late gameen. Toi on paha sanoa. Kyllä mä sanoisin, että niinku ehkä mä väittäisin jopa, että se olisi se Kaban tiimi. Kaban tiimi? Tää nyt... Mä en tiedä, että missä vaiheessa Diana niinku kääntyy sitten niinku pois siitä, et koska Diana tuntuu mun mielestä niinku tekevät tosi järkyttävän paljon damakea niinku... Kaikki nää aikoina peliä. Mut sitten, että riittääkö se burstaamaan noita, ja sitten, että pääseekö Diana iholle, saadaanko Dianalta piilattua. Niin se on varmaan se kysymys tässä. Niin, Diana on kuitenkin... Me... Joo, kerro vaan, Lilja, mitä pelissä tapahtuu. Lilja eksekuteentuu tuolla jossain, ja... Kaba ottaa pari tappoa tosiaan täältä Matsuli Unitin teurastaessaan täällä bottilana. Todella pitkällä kyllä, että tuolla kakkosturretilla, kun vielä 5 pleittiä löytyy sieltä ihan ykkösturretiltakin. Joo, Dianalla tosiaan aika hyvin targetteja kuitenkin kehen hypätä. Hypätä sen alla kuitenkin se oma shroudi, minne pääsee piiloon. Piiloon ja targetablehan täytyy vihollisen olla, että pystyy Diana sinne klikkaamaan, niin se voi vaikuttaa tässä myöhemmin peliä hyvin paljonkin. Joo, ja sitten, että minkä näköisiä abilityjä tuolla toisen kotimaisen puolelta on, niin Lucian pääsee yksin vain dashaamaan käytännössä siitä ultista, jos se osuu silleen tosi hyvin. Ja sitten Malfitella on sama homma. Lilja mahdollisesti, jos speedit riittää ton passiven myötä, niin... Mutta en näe, että niinku Sennalla ja Leonalla kovinkaan hyviä makkuja siitä päästä se siihen kummin pois. Niin, ja tämän takia olenkin miettinyt tässä, että kuten aikaisemmin sanoin, että tiimi, joka tämän initiatin ottaa, olettaen, että se on tarpeeksi hyvä, niin todennäköisesti voittaa sen teamfightin. Pitää olla proaktiivinen eikä reaktiivinen. Nyt taas paussia, kun siellä on audiovehkeet pettänyt kesken peli. Kompsit pitää olla kunnossa. Itsekin sitä mieltä. Mä ajattelin, että Spotify Premium loppu. No, meillä käytetään Discordissa rytmipottia, että jos se, siihenkin tulisi jotain vaikeuksia, niin kyllä meilläkin varmaan hätä iskisi. En tiedä, että olisi ihan pausenveroinen homma, mutta... Klassikko tiimin disco samalla, kun pelataan. Siellä pitää olla ne semmoset... Sotamusiikit, tai mitkä niinku nostattaa tunnelmaa. Joo, musta tuntuu, että meillä lähinnä käytetään kiusaamiseen tätä rytybot-tilannetta, että... Ja siellä on monia mielenkiintoisia biisejä päässyt kuulemaan tässä vuosien aikana. Voin vaan kuvitella.
No niin, huoltoukot Riffille. Ei vie. No, kyllähän tässä nyt hetki pidempää kestää, kun käydään Gigantista hakemassa uudet headsetit. Ei muuten sponsoroitu mainos, pitää mainita. Se on hyvä. By the way, mitä tähän väliin voi sanoa, niin toi Lilia on päässyt jossain vaiheessa käydä hakemaan tuon Heraldin. Meni täysin ohi tietysti. Mutta et katsotaan, että tuleeko se, että mahdollisia... Siellä on toi midi... Turretti päästi jo pistää kolmeen pleittiin. Et sieltä jos päästään vielä vähän iskemään siihen turrettiin, niin sieltä voidaan saada first turrettakin ennen 14 minuuttia ja täydet pleittirahat. Että siinä on tämänhetkinen kultatilanne nyt kun päästään takaisin peliin, niin se on get even. Niin toiselle kotimaiselle mahdollisuuksia nostaa tässä pienoiseen johtoon. Joo, ihan hyvän näköistä pelaamista alustavasti molemmilla jengeillä, että varmasti saadaan oikein mielenkiintoinen ilta-aikaa. Mua on itteeni eniten jäänyt harmittaa, että ei ole saatu rehtejä teamfightteja otettua. Joo, Leona ulti menee tuon bottivaneilla ohi, sit täysin Lucian on tullut selkään. Sieltä kun Lilia ultikin osuu, niin kyllä Tero Laatikainen ja Apina molemmat kuolee täältä kaba bottilla näiltä, kun neljä miehen voimin tullaan hakemaan heidät. Ai mikä flashi! Hieno hakee täältä. Ei mitään väliä. Ei pääse. Senna W osuu vielä sen kanssa ja... Täällä Herali käytetäänkin sitten tänne bottivavelle ja Lilia kyllä kuolee tästä, kun Diana pääsee ultaamaan, että... Patetsi on jo ihan mehuissa, että 4-0-1 toistaiseksi Coralinella. Joo, tosiaan huomiona... Kuoleeko toinen matsuleista? Leona on tuolla aika low. Viimeinen on tullut. 1, 2, 3, 4. No tosiaan huomenna noista plateista, että kun yksi pleitti menee rikki, niin turretti saa enemmän armoria. Ja kun useampi pleitti menee rikki, niin ne saa stäkkäävästi armoria. Tarkoittaa, että sinisen ensimmäistä tornia tuolla botissa on hyvin vaikea saada rikki silloin, kun niissä on ne stackit päällä. Eli ehkä parempi vaan oli odottaa se cooldown siihen, että pääsee hakemaan sen sitten myöhemmin painostuksella. Joo, siinä on vielä sekin kanssa, että jos siellä on kahta enemmän pelaajia niin kuin iskemässä siihen turrettiin, niin sitten se ottaa vielä ekstra resistejä siihen. Että justiinsa ei tapahdu näitä, että mennään viidellä miehellä puskemaan jo niin kuin 4 minuuttia yhtä turretpleittiä alas. Vanhoja hyviä aikoja, kun pääs pelaamaan aina 1v2 laneen top lanerin. En mä tiedä hyvistä, mutta kyllä nämäkin ajat on eletty. Sanotaanko, että en oo enää top main? Se on kylmä hiki virtaa joka kerta, kun mut autofillataan sinne saarelle. Mutta niin tosiaan, nyt kun on vähän enemmän rauhallista, niin teamfightteja toivoisin. Siis herkullisia mid to late game. Mennään ja tanssitaan baronilla teamfightteja. Niitä ei ole vielä ehkä kertaakaan nähty mun selostuksia aikana niin. Semmosta ehkä toivoisin tässä nyt, jos saa henkilökohtaista flavoria pyytää. Joo, maustetilaukset otettu vastaan, mutta toistaiseksi näyttää kyllä ihan vielä rauhalliselta. Mitäs noi objektiivit, miten ne nouseekaan? Siellä on Cloud Dragonia 40 sekunnin päästä tulossa ylös. En ite näe Heraldia, kyllä uskoisin, että se tulee vielä toistamiseen. Kyllä se tulee nousemaan tässä vielä toistamiseen sitten ennen Kepla 20 minuuttia, mutta... Joo, Heraldin aikaa tosiaan 2 minuuttia, Baronin noin 6:20 aikaa, että kyllä mä kirjoitan sen näkemään ja varmaan kerkeä ottamaan sen. Kyllä. Ja Nunu kattelee, että onko täällä vihuja haastamassa tätä dragonia. Toistaiseksi tää positio vähän näyttää siltä, että Nunu siitä vaan tulee jumppailemaan aika hyvin Dianajin ja avustuksella ton
Joo, mutta niin kuin isipappa sanoi aikoinaan, niin kaksi streikkiä voi aina antaa. Kolmannen kohdalla rupeaa vasta ahistaa. Oliko se muumipappa vai mikä? Ei kun isipappa. Ai joo joo. No, ei, kyllä muumipappakin sen tietäisi, että kyllä kaksi streikkiä on ihan ok. Varmaan joku Challenger coach. Tää muumipappa. Okei, Matsuli joutuu sit Flash Fleances siellä ihan saman tien, kun Morgana saa abilityssä osuttaa. Ja aika hyvin, hyvät nuo summonauspellit sitten on, kun Matsuli sieltä henkiin jää ja ottaa doppakillit vielä tuolta Kaban bottilaneesta. Toppilaneelle on Lilia tulossa ja osuu sieltä kanamanageriin, jotka käyttää ultia ja saavat sieltä Zenin alas kyllä aivan piakkoin. Ei muuten osu toi E ja kyllä Zenillä sen verran sitten twittää toi shieldi, että ai. Saako Seppo Fii osusta? Ei! Mikäs tuni? Haetaanko vielä? Kyllähän se haetaan. Otetaan sieltä vielä Nunusta tappa. Ahi, nami namia. Seppo Fii koitti vaan ultilla mahdollisimman nopeasti sieltä ottaa sen tarvittavan damage Matsulin tappamiseen, mutta ei se sitten riittänyt, kun sieltä löytyy just toi Matsulin kuu omaa hiilokseen. Okei, midissä otetaan sitten rehtiä 1v1:stä. Sieltä en tiedä, oliko mitään rehtiä. Oliko mitään rehtiä feikkaa oman riikooli, onhan toi nyt vähän hävytöntä. No mutta jos Luciano on lähtenyt taistelemaankin hyvillä mieliin, on laittanut oman Ignitesänkin. Ja Diana jäi siinä aika looviksi loppujen lopulta, mutta... Muista leikata pois striimiin. Meille tulee nöyriä pyyntejä, mutta me ei jaksa ehkä tähän vaivaa. Mitään ei leikata, mitään ei sensuroida. Tällä leikataan näköjään tällä hetkellä Nunun turkista irti. Ei, kun sehän on Villumpin turkki. Jos nyt ei ton poja kuitenkaan. Joo, ei lähetä semmosia hommia. Let the boy live. Kyllä. Mut Nunu lähtee takavarikolle, jos tää homma jatkuu. Nyt haetaan muuten Luciania, sitten ton Nunun tuplaven myötä känkkiä ja kyllä sieltä Lucian joutuu fläsäämään. Siellä on Malfille kanssa puskassa piilossa, katsotaan et saako... Laittaa siihen vielä pinkikin ja Nunu tulee tsekkaamaan ton, niin ei saada mitään sen kummemmin aikaiseksi toisen kotimaisen osalta. Mitäs nää tapot on täällä? Se on aika pahasti kabala, kyllä just se näkyy kaikki tuolla Dianan päässä, että Patetsilta odotellaan kyllä aika paljon efektiivisyyttä niinku noihin teamfightteihin. Joo, ja Dianalla sitä löytyy kyllä tuossa ultin muodossa, että ihan hirveä määrä damakea, kun sen saa lumpattua yhteen vielä joku Morganan ultin kanssa, niin ai että. Kyllä. Katsotaan, Nunu meinasi tehdä känkkiä tonne toppipuolelle, mutta ottaakin sitten tätä Heraldia nyt tästä toistaiseksi. Ja ei tässä ilmeisesti haastoja ole tulossa, kun Liljakin on tuolla omalla pluellaan, niin... Vai ei vai? En tiedä, bottilana on nimittäin paitotaan, Morgana on heitti ikkite. Morgana selviää tästä kyllä ainakin toistaiseksi. Tero Laatikainen nyt tekee parhaansa, että pääsee vähän tradeamaan takaisinpäin. Tästä kyllä tulee, okei, Teron Laatikainen nyt pois sieltä tornialta, nyt on kiire. Lucian on tulossa kyöstä sisään ja... Kyllä siellä siitä kuitenkin päästään karkuun. Otetaan vielä muutaman luotisen selkämykseen, mutta nyt tulee TP:kin vielä. Malfi tätä kertaa, Diana ja Kanamanageri on ottanut semmoisen flänkin, että siihen on jotenkin pakko vastata. Oh my god, osuuko? Oi. Siinä oli hyvä yritys sitten päästä tonne. Joo, saattaa kauan muilla pelaajilla olla vähän sanottavaa tosta teamfightista matsin jälkeen, että siinä lähdettiin Dianan limittestaamaan, ja kyllähän se limitti sieltä löydettiinkin sitten aika nopeasti. Joo, Kaba eSports saatti tupla TP:n tonne pottiin vuosittujen taakse, ja sitten toinen kotimainen keräs kaikki joukkonsa sieltä ja lähti näitä kahta vastaan, niin ei siitä ottanut itselleen kuolouhreja ja sai hyvin shutdownattautun Dianan. Ja nyt joo, oli kliini. Kenelle ottanut... se shutdowni meni? Katsotaas.
se on tossa malfitella, että siinä tuli 250 ylimääräistä, että jos malfitella oli ollut tylsää muuten tää alkupeli, niin nyt vähän rahaa tilille. No. Johtaa kuitenkin Sheniäkin vielä tossa farmissa ja nyt tää dragoni tulee ilmeisemmin päätymään tonne. Oi, jättää. Otetaan yksi dragoni ja yksi Morgana siinä samalla, kun tullaan kuitenkin kurkkimaan siitä dragon piti yli, mikä nyt ei kannata ehkä tossa vaiheessa, kun Nunulla ei ole mahdollisuuksia päästä stiilaamaan kanssa sitä. Joo, en välttis lähtis kurkkailemaan kumpanakaan joukkueena. Joukkueena siellä on niin pitkä rangeista CC:tä tarjolla, että... Nyt on Terolla aika pitkälti kuollut. Sen jo ultaa, mutta ei kerkeä tulla paikan päälle ennen kuin Lili ja Leona ja Senna on saanut Jinin alas. Diana heiltää Malfide ulti. Senna tuplavee seuraa. Jos tosta olisi vielä vähän aikaa selvinnyt, niin damaget olisi mahdollisesti saanut siellä joko Lilian tai Lucianin kiinni, mutta Diana kuolee siellä jälkeen jälleen kerran, mutta aika pitkälti tää jää pelkästään Diana harteille toi damage tekeminen, niin ei se damage vaan riitä kuitenkaan tohon ihan täysin funshottiin. Joo, aika rehtiä ollaan käyty hakemassa ja siitä on päässyt maksamaan. Että nyt toisella kotimaisella aika monen etu tässä. Oho, Early Baronia. Ei, se oli vaan vitsi. Ei tarvitse tulla kattoo. Ei tällä kertaa vielä. Vähän voi isommat on käydä haistelemassa, että jos sieltä löytyisikin jotain mielenkiintoista. Kyllä se on aina ihan toisaalta hyvä, niin kuin, jos vihu unohtaa täysin vaikka Baronia olemassaolo ja sinne puolelle ei ole laitettu visionia, niin se on semmonen vision checkikin, niin kuin, että tietääkö vihut, että ollaanko täällä aloittelemassa jotain. Yleensä se menee sitten vaan niinku vähintäänkin niinku odotuksin, että siellä on mahdollisuus aloittaa Baroni, niin käydään nyt katsomassa vision silleen pikassa. Ja sitten se siitä Baronista päästetään irti sitemmin. Joo, ehdottomasti. Sieltä viedään Heraldi pottiin Janen kaveriksi. Joo. Ei ole vasta joukkueella oikeastaan mitään botlaneillä. Sinne ei ole kyllä kukaan menossa tällä hetkellä, mutta Dianakaan ei ole tulossa sitten, koska no itse asiassa lähtee jatkamaan tuota puskua. Ei ole TP:tä ylhäällä, mutta pidetään kuitenkin sen verran arvossa, että jätetään tuonne vielä. Joo, ja pelottaa tuossa, että lähdetään holvista läpi. Ton Heraldin kanssa, että Heraldi on kuitenkin ihan järeä ase niin sanotusti, että kyllä sieltä löytyy sitten sitä puskuvoimaa, jos jätetään ihan tsekkaa. Niin. Kanamanageri tulee sieltä Zenin päälle. Morgana kuu osuusta Leonaan päästään vähän istämään takaisinpäin, mutta Matsuli on sen verran tankkikaveri, että ei tuossa sen kummempia. Malfia on nyt tuolla bottipuolella puskimassa bottilaneen sisään toisen kotimaisen puolelta. Ja nyt löytyy TP:tä itse kultakin ylhäällä. Tosi globaaleja juttuja molemmilla tiimeillä. Löytyy teleporttia, löytyy Sheni ultia ja no tietyllä tapaa sitä Lillian keilaamistakin voi odottaa vähän kaikkialta, mutta pystytään käyttämään kaikkea kolmea leiniä tosi tehokkaasti tässä pelissä molemmilla. Sieltä Sheni jää kiinni aika rehellisesti. Kyllä. Miten Toxic ottaa sieltä Kanamanagerista tapon ja tuosta voidaan mahdollisesti perääntyä tonne. Tai perääntyä ja perääntyä. Mennään vaan hakemaan toi pinkki matonen ja
Siellä on 20 sekuntia Dragoniin sitten, että se on tässä vastavaihtoehtoisesti, jos Nunu vaan suorilta koittaa ottaa ton Dragonin, niin päästään Soul Pointtiin. Samaan aikaan Diana ja Morgana on sitten Malphiten kimpussa. Morgana. Joo, kyllä toi Malphite on tosi pakko saada. Tosi pakko saada kiinni, jos Baroni joudutaan antamaan noin ilmaiseksi, että pientä Dragonia kuitenkin. Et otetaan nyt jotain, mitä saadaan irti, että yksi championi pois kartulta ja että Malphite ei tuo ainakaan sitten tuonne sidelanelle puskemaan Baron Puffin kanssa noita minioneita jatkossa, että meillä on tullut kysymyksiä chatissa. Onks sulla tuolla chattia auki kanssa? On, no. Joo. Pitääkö meidän tähän Seduvin kyssäriin vastailla? Siis mä oon kyllä rehellinen näiden ipojen suhteen, että en oo välttämättä Irish Indian Pale Ale -henkilöitä, että ehkä enemmän siis jotain Stella Artoista nautin herppiä, jos se on mahdollisuus. Se on oikein. No mut mä oon niinku tälle joukkueiden nimin nähden niin kuitenkin maistellut tässä viime aikoina kotimaista, niin sanotaan kotimaista ippa. Kyllä se paljon muitakin löytyy, mutta tähän tämän ottelusarjan ohjeen kyllä kelpaisi yksi kotimainen. Joo, aika mielenkiintoinen tilanne sinänsä punaisella kotimaisella on. Nyt otetaan Morgana, jos en, niin siellä midistä aika pahalti kiinni. Diana saa 2-man ultin, Seni ulti seuraa sieltä. Seni pääsee paikalle. Palkite ulti tulee hieman myöhässä, mutta Lilia saa kuitenkin damaget sisään. Lilia on ottanut triple killit toistaiseksi ja quadra killit. Onko tästä vielä penta tulossa? Penta! Pitmanki! Niin, oi tulee, että! Maistuuhan se. Mun unelma treenistä teamfightista on done. Lilia tuli. Lilia meni. Pentakin lähty. Ja niin nähdään varmaan Nexusen tuhoaminenkin. Tää on story of Baron Puff. Joo, ei pääse kyllä Morgana tästä oikein hakemaan tätä minioneita sen kummemmin pois, niin tässä on 5 sekuntia. Joo, kyllä sieltä vaan Senna ja Lilia ja Malphite päättää, että nyt entataan tää peli. Toinen kotimainen ottaa ensimmäisen voiton tästä sarjasta 27 minuuttia. Mun unelmat rehdistä late game fightista menee vielä myöhemmälle, mutta ei se haittaa ton nähden. Sen jälkeen kun tuon näin, tosissaan niin. Mitä luulet? Lähteekö Lillia bänniin? Oliko sillä väliä? Diana, Patetsi ehkä vähän liikaa innostui tosta early game leadistä, minkä sai ja saattoi kostaa aika paljon omalle tiimilleensä semmonen ylirohkeus. Mitäköhän täällä olisi? Voisi katsoa ihan statsien valossa, että mitkä on tuntunut pelottavimmilta tuolla vihuilla. Tietysti toi Senna Leona oli tosi vahva tuossa pelissä. Ja sitemmin sitten, että olisiko toi Senna bänni jopa. ADC-puolella niitä harvemmin oikeasti lähdetään suorilta heittämään, mutta siinä on kuitenkin sen verran työkaluja sitten vaikka globaalistikin heittää sitä sieltä, niin joo, ja semmoista turvallista botlaneia, että nyt niin kuin käytännössä niin kuin kiinni jääminen tarkoitti kuolemaa näiltä Matsulin, mitä näin, kaksosilta. Kaksosilta, että saivat ne vielä funneloituu eteenpäin ne tapot, että tosi paljon assisteja molemmilla, niin ehkä lähdetään vähän hakemaan turvallisempaa vaihtoehtoa sitten niihin, että tuleeko se sitten bännien puolelta vai kenties safeimpien pikkien puolelta, niin se jää nähtäväksi. Se jää tosiaan nähtäväksi.
Tosiaan tämä Kapan kokoonpano, siellä on aikaisemmin ollut toiminut Flamingin supporttina. Flamingin pelannut paljon Morganaa ja nyt oli Apina siellä bottilalla. Mä en tiedä, onko tämä nimimerkin vaihto vai onko tämä ihan pelaajan vaihto. En ole ihan tarkastanut tilannetta. Mutta en ole ennakkoa katsonut just, että minkä näköisiä mahkuja vaikka sieltä support-osastolta tehdä niin muutoksina tähän kakkospeliin. Joo, tuli ihan vahvistuskin tuolta, että ihan eri pelaaja on kyseessä. Joo, taas nyt vissiin venaillaan jotain tilannetta, mitä löytyy. Aika mielenkiintoinen matsi kuitenkin äsken. Siinä oli räjähdyksiä ja tiukkoja tilanteita. Tiukkoja tilanteita, että varmasti tulee olemaan hyvin mielenkiintoinen tämä toinenkin matsi. Matsi, että kerran päästettiin läpi ja kyllä sen näki, että osasivat äijät endata peli hyvin nopeasti. Niin, nyt vaan sitten pientä varovaisuutta. Ehkä lähtisin tämmöisillä eväillä. Joo, me ollaan ilmeisesti kyllä täällä ihan oikeassa loppussa, mutta ei näy vielä kabalaisia paikalla. No kapteenia, mutta muut puuttuu. Pikku paussi tähän väliin ilmeisemmin siellä. Mental reset. No niin. Aikamoinen taktiikka ottaa vaihto kesken matseja. Lähti hakemaan uutta melkoa. Joo. Se on vähän sellainen, että mitenkä rosteria haluaa niin kuin pyörittää noissa peleissä auki. Että tietysti riippuu, että minkä näköisellä tavoitteella täällä liigassa onkaan. Ja sitten, että onko tietyn pelaajan champion poolit sitten ehkä vastaamaan paremmin niin kuin näitä vihun pikkejä, että mitä he tykkäävät lähteä omalla kokoonpanollaan tekemään. Tai ehkä pelaajia ilmoittautui 6 ja ne halus sen yhden miehen mukaan vielä. Kaveria ei jätetä. Jaa. No höpistäpä vaikka noista jo kahdesta viimeisestä viikosta, että mitä täällä joukkueella on. Nyt saatiin Issin ProDraft-linkkiä kuitenkin. Mutta että mitä näillä joukkueilla on täällä tiedossa sitten parille viimeiselle viikolle. Oho, mä otin kyllä ihan väärän linkin. Mä lähden kohta draftaamaan sieltä toisen joukkueen puolelta ja sitä me ei halut. Se ei ole mennyt koskaan putke, ei edes omalle tiimille. Se olisi kiusallista. Ignite Karen Bannin ja sitten sen jälkeen en tiedä mitään muuta. Joo. Okei. Okay. Niin toinen kotimainen ja Kaatissakki, ketä nyt oli täällä niinku lohkon kärkisijoilla, niin he eivät olekaan pelanneet edes vielä niinku toistaiseksi toisiaan vastaan, vaan he ovat pelanneet yhdet tasurit tuolla jotain muita joukkueita vastaan. Ja he selvittelevät sitten tätä lohkon niin kuin nokitteluasetelmaa sitten ensi viikolla ja silloin Kaba pitää just sen viikon taukoa, kun on pelannut niin kuin nämä kaikki pelit aikaisemmin tähän putkeen. Sitten viikko 7:lla toinen kotimainen, sama homma. Ei ole pitänyt vielä taukoa, niin silloin heillä on se byöviikkonsa ja
Silloin Kaba eSports pääsee vielä ottelemaan Sovelloke Gamingia vastaan. Eli päästään jänniä matseja näkee ihan loppuun asti. Kyllä. No niin, nyt rupeaa pikkuhiljaa hommat olemaan valmiina. Ja ei ole Flamingiäkään taas tarjolla, vaan siellä on otettu Aleksi Mäkelää kentälle tällä kertaa, että mitäköhän sieltä mahtaa löytyä sitten. Ylipäätänsä nopea OPGG-tsekki tähän väliin. No niin, sieltä lähtee Kaisa Leona bänneis ensimmäisenä. Kaisa Xaija ensimmäiset bännit. Kyllähän tää on. Mennään aika samalla reseptillä ainakin alkuun. Joo. Leona kävi sitten liian rasittavaksi tuolla Kaballe tästä ensimmäisestä ottelusta. Ja on kyllä niinku vahvasti hyökätty tuota Tero Laatikaisen ADC-poolia vastaan, niinku noilla kahdella ADC-päinillä. Ja sitten Kanamanäkäriltä kanssa poistettu toi Volibeari, että sanotaan, että siinä championissa on kyllä aikamoiset tuulit sitten kaiken näköiseen toimintaan, että löytyy sitä Turretin disaploijaa ja sitten Unstoppable ultia, mikä tekee julmetusti damagea ja kaikkea muuta kivaa. Senna sen kuitenkin päästä. Sen kuitenkin. Jep. Napsastuu. Napsastuu vielä toiselle kotimaiselle. Ja Lucian bänniä mietittiin ilmeisesti Kaballa, mutta todettiin, että ei viitti. Ekarimi junglee. Sehän oikein. Sehän on oikein mukava. Herkullinen pikki niin sanotusti. Mm. Tuleekohan edelleen tätä viime aikoina suosiossa ollutta Gemtank-variaatiota vai lähetäänkö Trinity Forcen tai Divine Sandereriin? Niin se jää nähtävä. Kyllä mäkin uskon siihen, että lähinnä koitetaan pysyä mahdollisimman pitkään hengissä eikä välttämättä tehdä sitä kaikkea tiimin damakea, että kuitenkin annetaan Terollekin mahdollisuus tehdä sitä damakea sitten, että pelataan vaikka pidempää päivää siellä niin kuin hengissä sitten sen varmistamiseksi. Joo, ja Gemtankit päälle eurobeatit soimaan ja päätyy, niin hyvä siitä tulee. Se on niinku hevosten ottelu tässä nyt selkeästi jos tää lillia pikki, kyllähän se lokataan. Joo, kyllähän siihen Running in the 90s sit vois laittaa euroversiona soimaan ja katsoa, että mitenkä nopeasti toi Hecarim kiihtyy. Joo, Juumin kanssa vielä, kyllä. Oho, kontsa kissa mestoilla. Nyt haetaan spicea, nyt haetaan mausteita. Kyllä. Joo, tosiaan Hecarim on semmonen semmoinen vehje, että 0-100 menee kyllä tosi kovaa. Olin sanonut, että top speedit sitten ehkä vähän hidastuu verrattuna Lilliaan, jos saa stackit valmiiksi, mutta Juumin kanssa meno vaan jatkuu. Mitäköhän Kanamanekerillä jää pelattavaksi nyt toppinaalle tuohon Renektoniin vastaan, että katsoo vähän näitä aikaisemmin pelattuja pelejä. Nyt sieltä on muuten tullut tulokset tuolta meidän toisesta pelatusta ottelusta ja TRM:hän sen on vienyt 2-0. Siellähän just tiesin, että meidän TRM-sankareitakin ilmestynyt tuonne chatin puolelle jonkin aikaa sitten. Nähtiinkäs me rallibänniä tossa vai oliks tää lähinnä tarkoitettu Juumi Israelille toi rallibänni? Ai niin, ekassa pelissä, vai? Niin. Mä en ainakaan muista nähneeni. En kyllä itsekään muista. Voin katsoa vielä tosta, onkohan toisen vanha linkki.
Mutta tosiaan halutaan luoda vähän turvallisempaa leiniä. Leini ottamaan relli pois, Leonakin on jo pois. Löytyykö sieltä, onko tämä Galio-supportti? Galio-supportti voisi hyvinkin olla. Että se on vielä midinkin mahdollisuus, mutta tässähän tämä viimeinen pikki nyt tulee. Sylasi sinne haetaan, niin Galio-support tosiaan kyseessä. Joo, se on sitten ehkä kolmanneksi paras valinta, kun Relli ja Leona on otettu pois. Pois niin saada semmoista tietyntyyppistä catchia aikaiseksi. Ja Ekko laitetaan sitten vastaamaan tota Sylas-pikkiä. Wukongia päästään näkemään sitten topissa. Wukong kyllä hyvinkin varmaan pystyy tota Renektania vastaan taistelee, että sen verran niinku tankin kaverin tai Wukongin passive sen siitä tekee. Ja sieltä kitistä löytyy aika hyvin tota damagea ja Conquerorinkin saa nopeasti sitä kättyä. Kyllä. Nyt varmasti paljon aggressiivisempi top lane tullaan näkemään kuin edellisessä matsissa, että lähdetään hakemaan sitä niskan päälle pääsyä, koska molemmat, no en nyt sano, että järkyttävän hyvin skeilaa, mutta pääsee midgameen kyllä fiidattuna tosi hyvin, jos vaan onnistuu tuhoamaan vastustajan top lane. Joo, ei ollut tosiaan tätä rellibänniä tässä ekassa matsissa, en sitemmin kyllä kattonut, että se on varmaan justiinsa, että eikö se supportti otettu jo ekassa vaiheessa? No ei mennä siihen sen kummemmin. Että ei tarvitse pyöritellä näitä ihan ikuisuutta. Joo. Jees, siinä sitten tota katsotaan pikit valmiiksi ja venaillaan, että saadaan valot päälle riftiin. Mitä näiltä voi odottaa? Top lane aika niin kuin samanlainen scalingi molemmilla. Mid lane Sylas pystyy tekemään tosi paljon noilla ultisvapeilla. Ekko ehkä enemmän sitten gankeillä. Bot lane, no juu mies siellä. En mä tiedä mitä tästä nyt voi enempää sanoa. Kontsi kissa on aina kontsi. Joo. Ei siellä niinku 2v2 niinku lähtökohtaisesti varmaan ottamaan sitä rehtiä, että SL pyrkii vaan sieltä farmailee ja heittää varmaan just kuuta vähillä vihuun, että saa sitä teariä tai vastaavaa sitä kättyä, niin. Kyllä. Mitä nyt runeja buildaakaan itselleen, että löytyykö sieltä vaikka niin tota, mikäs se nyt onkaan, mana flow bandi, joo. Juurikin se, tota. Että varmaan top lanelle ehkä enemmän prio näin alkuun, tietenkin Drakeit huomioiden sitten Lillialla ja Hecarimilla. Lillia varmasti aloittaa taas farmaamalla oikein rauhallisesti, että saa homman pyörimään, turha mitään liiallisia riskejä ottaa. Joo, kyllä mä sanoisin, että jungle fokusi varmaan tulee pyörimään enemmänkin just tuolla midiatoppipaikkeilla. En usko, että keskenäisiä kohtaamisia tulee muuta kuin jos samaa skutlea lähdetään koittamaan, että toki Hecarin voi lähteä ihan yhtä aggressiivisesti kuin Liliakin, jos tietää vaan vastustajan junglerin position, niin hakemaan sieltä vastustajan metästäkin sitä farmia itselleen. Mutta. Ja niin kuin edellisessä pelissä huomattiin, että midlanerit mielellään rehtiä ottaa, että katsotaan päättävätkö keskenään tämän pelin lopputuloksen vai mihin tässä päästään. Joo, nyt se on kuitenkin melee matchappi, että vähän muuttaa sitä kuvaa sieltä kuitenkin. Voi ottaa vielä rehdimpää rehtiä kuin äsken. Jees, pienet spekkidileet, noin 3 minuuttia. Yleensähän tämä olisi helppoa, kun voisi kysellä vähän kuulumisia ja mitä on tehnyt, mutta silleen niin kuin ollut kotona, ollut turvassa, sama kuin viimeiset vuoden ajan. Että.
Että... Katsotaan, kuin pitkään tämä homma jatkuukaan, mutta hyvinkin pitkälti varmaan saa samanlaisia vastauksia tältä niin kuin... aina kastareiden toimesta, että jos heitetään samanlaista kulmista. Jep. Eilen kävin pelaamassa LoLin lisäksi CS, se oli se mun mauste elämää viimeksi. Oli aika kauheata haipakkaa pelaamista. Mä en uskaltanut CS:ään koskea sitten. Muistaakseni varmaan CS 1.6 on joskus, vai... Joo, varmaan 1.6 on joskus 15 vuotta sitten käynyt testaamassa kaverin tykönä, mutta siitä on aikaa. CS on siitä kiva peli, että kun haamut kaikkea päähän, niin homma ratkaistaan, mutta LoLissa se on, että ei riitä, että on Fed Diana, kun pitää kuunnella kavereitakin, että mitä ne haluaa ja aikoo tehdä, jos haluaa pärjätä tässä pelissä. Niin, toki LoLissakin mekaniikalla päästään aika pitkälle, mutta ei kuitenkaan ihan huipulle asti. Uskoisin, että tämänkin sarjan parhaat pelaajat ja parhaat joukkueet varmasti osaa kommunikoida keskenään edes suhteellisen hyvin. Olisi mielenkiintoista saada itselleen semmoinen, tai tähän broadcastiin semmoinen spectator-cami, että voitaisiin hetkeksi iskeä kamerat ja mikit vaikka sinne Kaba Esportsin puolelle ja kuunnella, että mitä ne on teamfightin aikana sanonut. Sanonut, no, että se on aina jännää. Mic checki. Se on kyllä aina ollut hauskaa kuunneltava. En ole kyllä vähän aikaan katsonut, että mitä se nyt on tuolla Lekin tai LCSn puolella nykyiseltä. Joo. Mun lemppari mic checkit on niin kun näytetään UFC:ssä, näytetään corneria, kun ne huutaa siellä neuvoi miten antaa nyrkkiä naamaan ja sitten se oma corneri jätkä tyrmätäänkin sen aikana, niin ne on ollut vähän surullista katsottavaa. Oi, kunnon backseat gaming ja sille backseat boxing. Jep. Joo, on yllättävän monia tapoja sanoa, että lyö sitä naamaa. Sen on oppinut tässä muutaman kuukauden aikana, mitä lajia on seurannut. Hit him very hard. Kovempaa, älä nyt viitti. Nyt käsistä lähtee. Sä on muuten Amerikassa mielenkiintoista. Nehän päätti nyt pitää ihan kokonaiselle yleisölle, että on seuraava 261. No, hullu on minua sanominen, mutta en tiedä jokainen tavalla. Niin. Mutta pidetään me Suomessa kuitenkin etäilynä ja nautitaan tästä EU-urheilun taiasta. Taiasta, kun saadaan vihdoin valot Riftille, ainakin meikällä. Ensimmäinen huomio, mielenkiintoinen Renektoskini. Onko tää Legacy? Miksi mä en ennen nähnyt tätä? Renektoi. Tästä on myös niinku Gangplankilläkin omansa semmonen leluskini. Ja sit on Nutcracker ja tämmösiä. Vähän sama skinlainia, mutta... No niin, mekiläinen on ajanut 2 kertaa myös Riftille, mutta täällä haetaan toisen kotimaisen puolelta, pottipuolelta kenkkiä mahdollisesti. Winvade. Is this Winvade? Kato. Joo. Tuleeko klassikko? Ei tuu klassikko. Tuumi. Buffihakku. Ei. Ei riittänyt second E kuitenkaan tuohon Juumi kiinni saamiseen. Vähän pelottu, koska Juumi on aika hidas niinku championin tuolla. Aika rohkeata kissailua. Juumi goes well, she pleases. Ei ole välttämättä lause, mitä kauhean usein kuulet. Se on vaan bussi on otettava. Ratikalla mennään, minne ratikalla päästään, niin sanotaan. Joo, tossa olisi pysäkki omallakin ala-avalla käytännössä. Mut ei tule vielä testattua tässä kevään aikana. Joo, topissa haetaan vähän bluuta, lähdetään kutittelemaan. No, Renekton käy vaan toteamassa sen, että sieltä on blue buffi menossa ja tästä Lilia pystyy ilmeisemmin jatkamaan kyllä tonne vastustajan pluellekin, jos... Joo, sitä tässä mietitään, että mikä on se päffi, millä suojataan, lähteekö botti kattomaan bluuta vai mitä tässä tehdään?
siellä visionit tulee tosta Liljasta Liljaa eksymästä aina vastustajan jungleen, mutta Hecarimkin on heittämässä Hulklearin täältä Liljan topside junglelta, että yhteisymmärryksessä tehdään tätä vaihtoa. Mulle ei juttu on kyllä nää, että lähdetään hakemaan counteri jungleen ja sit se päätyy siihen, että sovitaan vaan, että ne on se toppipuolella, niin mä oon bottipuolella. Toki Liljalle ehkä vähän heikompi ei uskalla ottaa Fulklearia. Joo. Fulklearia ja toppipuolihan onkin se kontestatumpi tähän alkuun, mutta joo, sen verran safe. Jotko pikku ehti hakea tätä Renektonin käykkiä, mutta siitä on kyllä visionit edelleen tuossa puskassa tarjolla. Voi, nyt tulee Liljalle paha mieli. Ei ookin hiilta tarjolla. Ei olleluja. Oh no. Siellä ollaan kuitenkin level 2:na vielä niinku. Hecarim saa ja tosta kämpistä tyyli. Tuleeko nelonen? Ei vielä. Sen. No. Ja kysymys kuuluukin, että Liljana, mitä nyt tehdä? Venaa Skutlen jää sitä haastamaan. Joo. Jos edes tämän. Siinäkin joutuu paukuttaas miten, et sen joskus sitten saa alas, kun Wukongikin on tulossa tähän vielä. Ai. Sen välistä, nyt on kyllä todella huono aloitus Liljalle, että... Joo, kyllä jos solokuetta pelaisi, niin saattais tulla chattiin FF15 kommentti. Mutta kyllä tästä, oi komeesti vaistettiin siis dashi, mutta ei sillä mitään väliä, kun tauntti osuu. Hecarim, ei sieltä löydy kuitenkaan. Ei löydy nopeutta tulla tohon tilanteeseen, kun sen verran tankki Kaliokin on siellä vielä edessä, että tuon Sennan päälle käyminen on aika mahdoton tehtävä yksistä. Joo, Lilja tosiaan vielä 2-levelinen. Saa kivet itselleen, Renekton siellä antaa hullua painetta. Joo, paa helppo. Ihan tapon muodossa sit vielä, että tällä kertaa topissa ei laitettu vielä summonereita vaihtoa. Joo, teleportilla pääsee kuitenkin takaisin Renektonkin varmaan. Kalja joutuu toisen kotimaisen puolelta katsomaan viimeisen summoispelli, että tuossa aikaisemmassa vaiheessa, missä Matsuri otti sen killi itselleen, niin vastustaja botlanelta forstettiin kaikki 4 summoispelliä. Kaljolle jää vielä yksi summonari tuohon. Joo, merkityksessä on nyt se, että lähteekö Redside hakemaan itselleen nopeata lohikäärmettä. Lohikäärmettä vai haetaanko passiivisemmin sitten sitä etua? Etua tosiaan joutuivat päkkäämään sylas, mutta sielläkin on teleporttia tarjolla, että aika teleport gamingi on nytte. Mitä meillä on 4 TP:tä kaiken kaikkiaan. Kyllä. Kaikkealle päästään nopeasti. Ei tarvi kuin juumin venata sitä ratikkaa, muut pääsee lentämään. Näin. Ja tuolla Midlanella tuli jo vähän CS-erotusta sylaksi hyväksi. 42-6 ja... Muuten aika tasaisesti tiedä, että jumalassa pieni liidi pysyy tietysti tuolla Wukongilla, kun oli niin raffi aloitus tuolla Liljalla. Joo, Renekton on kuitenkin tosi tiukkaa duunia tehnyt Toxic Community siellä. Käydään heittää vielä vardit, ettei Hecarim varmasti anna pahaa mieltä. Sehän mennään Ekkon päälle midissä, sit vähän vaihtaa sylasilla ja... Ekko koittaa tosta nyt vähän ohentaa tuota vavea, mikä sinne oman turretin alle puskee, kun sylasi heittää pikkuspellejä siihen vielä harassiksi. Harasoo. Se on kyllä koomista. Musta tuntuu vieläkin, että sylas on mulle jotenkin uusi hahmo. Sehän on ollut vaikka kuinka pitkään tässä pelissä, mutta... Niin se on kerätty reworkkaamaakin jo. Ja silti. Silti sitä miettii, että mikä sitä tähän uusi on. Mm.
Tämä hommia on tehty Sulakselle jo vähän aikaa ja silti se tuntuu. Onko sulla semmoista hahmoa, mikä tuntuu sulle uudelta, vaikka olis vanhempikin? No. Mä aika usein katselen vähän niinku näiden kaikkien uusien championeiden niin abilities, että ne tulee aika nopeasti tutuks, mut sitten jotkut ehkä vanhat. Ehkä joku Akali joltain osin on jäänyt sitten osittain tuntemattomaksi, kun ei ole itse sitä koskaan pelannut, niin sitten ei ole sitä semmoista tuntumaa. Joo, ja itse vanhana Irelia-meeninä aina puhun siitä, että tällä uudella Irelialla, vaikka eihän se nyt enää uutta ole nähnytkään. Bottilaneella toinen kotimaisen Bottilane on mennyt sieltä hakemaan, jos se oli todella syvältä, ja sieltä TP tulee sitten Kapalta pelastamaan edes jotain heidän tiimilleen. Tuo Dragon tulee varmaan vielä follaamaan tuohon kanssakaan pussiin. Varmaan ihan hyvä ratkaisu oikeassa Senna 300. Tämä mahdollisuus olisi ollut lähteä ottaa Kalioon samalla, mutta ei makea mahan täydeltä. Heraldi on topsidella pystyssä, että katsotaan, että käykö Lilia sitä seuraavaksi noukkimassa tuolta. Koska dinkkaa kutosen, sitä odotetaan innolla. Ihan kohta. Wukong on tosiaan jo level 7 tässä, että ei se sieltä vieläkään tullut. Ei vielä, ehkä joskus. Luotto on kuitenkin kova. Ne synkkaa Kalion kanssa sen, että milloin ne saakaa level 6 ultit. Aika reilu, pakko myöntää. Joo, tosiaan Ezreal Juumissa ei välttämättä ihan liikaa kilpotentiaalia, niin Matsuri pystyy hakemaan botista itselleen pientä skeilaantuvuutta sillä, että voi vaan yksinään farmaa. Juumilla taas ei kauheasti mahdollisuutta lähteä vaan roomaamaan, että siinä tarvii jonkunnäköinen suunnitelma olla, jos Juumi haluaa paikalle. Että jos ei pikajunat mene midiin, niin ei Juumi sinne lähde kävelemäänkään. Jep. Juumi on kyllä semmonen champion, että sille ei pahemmin päästä niinku roomaille ihan omia teitä, koska se movement speed ilman minkäännäköisiä bootseja, niin on niin järkyttävän kyllä. Hekarin mä tulossa sitten tänne Renektonin kimppuun. Renektonia ei pelata hetkeäkään. Wukong on päässyt jo aika loviksi tipahtaa, että sieltä ei päästä kuin vastustajan tornia kohti, ja Lilia käyttää vielä ultia varmistaakseen tuon tapun. Joo, tapu 4-11 seks. Kultaa on myös enemmän sinisellä tiimillä. Tero Laatikaisen päälle käydään sitten ihan Flashilläkin vielä. Sieltä Senna W osuu sitten kaikille. Ai jättä! Ei Senna ulti saa kuitenkaan eksekuta tuolta. Lähellä, mutta ei! Oho. No taas oli lähellä, sikaria ei tarjota. Ai, se torni! Tai ei, se ei ollut edes torni, minkä kautta se heitti siihen. Vaan vardin vaan tornin juureen ja siitä kuu sitten läpi. Aika hyvin kuutettu kyllä. Ei voi muut sano. Joo, sikari vihdoin sytty. Vai saatiinko se? Ikinä ymmärtän suoraan suomennosta close but no sigarista. Tai jotain tehtiin kuitenkin sikareilla bottom laneissa. Ja hyvältähän se näytti. Hyvältä se näytti kyllä tosiaan. Mut joo, vähän kyllä. Tero kävi ehkä rohkeasti hakemassa sitten niitä ihan viimeisiä tradeja siihen. Vaikka kertaalleen oltiin jouduttu polttaa noin flashit siitä juuri aikaisemmassa tilanteessa. Joo, semmoista pientä tyhmän rohkeutta kyllä havaittavissa, että lähdetään hakemaan semmoista ehkä yliaggressiivisuutta. Välillä pitäisi vaan myöntää, että hei, ehkä mä nyt menen käymään vaan kotona ja katsotaan sitten sen jälkeen. Joo. Toki se ei todellakaan kaukana ollut, että sen näin sitä viimeistä damakea sinne olisi saanut, mutta tosiaan top lanella Renekton aikaa
aika kova johtoasema tällä hetkellä. Joo, 45 CS ja 2 tappoa vielä siihen päälle. Niin kyllähän se pahalta tuntuu, 2 levuukin joka on manageri joutunut jo taaksepäin, että... Tiiä sitten, että toteavatko, että ehkä... Ehkä luotetaan vaan kanamanagerin taitoihin olla fiidaamatta ja lähdetään hakemaan sit bottipressureita. Joo, nyt Hekarin vähän kuikuilee, että olisiko siellä botista mitään eetettävää. Tällä hetkellä siellä Lilia istuu Rakon pitissä, ei aivan saa tätä. Ai, Hekarin lähtee. Oh, kyllä siellä kanamanagerkin nyt on TP:llä tullut hakemaan sitten itselleen sitä ruokkaa, niin... Katsotaan, Juumi ulti menee aika hyvästi siihen, Teppo Pii on siellä tankkaamassa, sieltä pöllitään Hekarin ulti, nyt Hekarin päästään hakemaan sitä Renekkanin myötä. Renekkan pöllitään Tero Laatikaisen selkään päästä. Matsuli kuolee sieltä, Kanamanagri ottaa nyt 2 tappoa itselleen, että aika hyvä takaisin tuloa tähän peliin tekee nyt Kanamanagri sitten tuolla TP:llä. Joo, tällä päästään kyllä takaisin. Takaisinpäin tässä, että ei välttämättä olekaan. Ei välttämättä tarvikaan keskittyä vaan siihen, että ei fiidaa top lanella, kun palaa takaisin. Joo. Tällä hetkellä Tero Laatikainen ja Aleksi Mäkelä täällä potissa aika pitkällä, että nyt Kalio ja Sylas tulee hakemaan heitä. Nyt joudutaankin sitten kattelemaan, että mitäköhän kautta tästä pääsis pois, koska sieltä on tulossa nimittäin Lilja toisesta suunnasta ja... Sieltä käytiin kaatohakeen. Kaatohakeen ja Kindermunakin löytyi vielä sisältä. On se kyllä ihan lemppari juttu, kun teet paljon duunia ja saat tapettua AD-kärryä ja sieltä kuoriutuu sit vielä tommonen kissa, niin tai et, tekee hyvä. Joo. Voisi olla vielä se tommonen urf-moodi, että... Eikä urf-moodissa... Ei, en mä sano urf-moodi, vaan se missä niinku pystyy ottaa niitä kaikkia samoja championeita, niin pystyykö niinku kissa menee kissa ja silleen niinku, että ne ei kaikki mene siihen samaan kissaan, vaan se on vähän niinku semmonen maatuska. Kissa potenssissa. Mm. Joo, One for Allihan se pelimuodon nimi oli tosiaan, että missä samaa championita pääsee kaikki pelailemaan. Kuulostaa aika koodauspainajaisen. Joo. Tälleen tietojärjestelmätieteen opiskelijana kyllä vähän hirvittää ajatus. Ajatus, kun tietää millaista pakettikoodia tää Riotin klientti välillä on. Mm. Midistä haetaan tosi A-rehtii. 3-1 vastaan. Sylasta ei kiinnosta. Joo, Sylas ei oo moksiskaan. Siitä ei tarvi flashia painella vaan. Painelee niin, vaan damagea abiliteen ja toteaa, että tämä riittää. Kanamanageri käytännössä lovimmaksi siitä, mitä sylasi vielä niin kuin 1v3 tilanteessa. Toppiturretissa kaatuu sieltä Renektonin myötä, kun se on jätetty yksin tänne lanelle. Ja Lilia on sitten päässyt vielä kanamanageri. Oi Matsuli, mitä teet? Mistä? Älä laita! Okei, kuoleeko... Ei kuole. Jos mä keräisin asioita, mitä ei tarvis laittaa, niin toi on ehdottomasti top 3:ssa. No ei se mitään, siis viestaahan tää midlane on ollut tässä viimeiset 5 minuuttia, että matsi aina kestää pari minuuttia pidempään näin kuin mitä voisi ajatella, että tää on oikein mukava katsottavaa. Ei jätä ketään kylmäksi, ei jätä ketään, kenenkään iltaa tylsäksi. Let us gamble for fiesta. Sellaisia terveisiä Jusulta. Okei. Joo kyllä. Juontis kehtaa väittää. Mun prediction on, että tulee alle 40 kuitenkin. Musta tuntuu, että tässä voit on kuitenkin nopeita endaamaan. Kyllä mäkin väitän, että toinen kotimainen parhaimmillaan saa sitten, että... Johto on mennessä, että fight raukee sillä lailla, että Senna saa sieltä sitten ultilla tuon Hekarimin tapettua. Siinä oli vielä ikkintäkin tikkaamassa, että olisi saattanut kuolla ihan yksittäin. Oli jollekin.
Ekko joutuu ultaamaan tilanteen pois, karkuun Teron laatikaa nyt läsää. Ja nyt tässä auki oikeastaan vaan homma Ekkolle ja Juumilla karata tilanteesta. Sen kummempia tappioita ottamatta enempää niskoinsa. Joo, 4 000 kultaetu on kyllä mojova näin aikaiseen pelissä. Joo, on. Ja mitä oli just tuossa sanomassa, että toinen kotimainen on kyllä hyvä niinku noita johtajan kasvattaa tuossa peli edetessä ja sitten saattaa kiihyttää sitä niinku vaihtaa, että millä joukkue pääsee endaamaan peleen. Kyllä. Että itekin mä heitä semmosen rohkein 34 tappoa. Semmonen tuplataan nää nyt vielä tästä nyt ainakin. Joo, ei tänään lähdetä kuittia hakemaan, tänään haetaan tuplia. Joo. Tuplat ja 2 päälle. Juu, se voisikin kertoa meille sitten niinku noi kertoimet tolle niinku justiinsa. Se on tulosveto. Niin tulosvedolle, missä vedetään niinku sitten täsmäosumaa vaan. Minkä näköistä täällä 3-4 tapo arvauksella saa? Saa kyllä aikamoiset kertoimet olla. Vastaus voi olla mitä tahansa 1 ja 90 välillä. Tää on toki live-veto ja koko ajan muuttuvat kertoimet sitten, että sanotaan, että tää oli tilanteessa 18.00 annettu. Juisemat konsultti. Juise not reacting. Tai sitten siellä on laskin kuumana käymässä. No ei se mitään. Renekton puskee tuolla toppilaneella ja sitten... Olis Drake tosiaan valmiina, mutta... Mitä luulet, jos taktisesti antais sen ja kävis hakemassa itselleen sen riftin kanssa topi? Mä uskon, että tässä vähän haetaan... no... Se voi olla, että toi oikeesti menee tonne inhibitorille saakka ja tekee sitä aikamoisen pressuren kyllä, että... Jos tää väkkisi halutaan tää dragoni ottaa tässä kaballa. Kyllä, kyllä. Koska sieltä ei helposti päästä karkuun nytten täkkäämään. Kanamelakeri on kuitenkin mennyt jo sen verran aikaisessa vaiheessa. Nyt Sylosi heittää sieltä Everfrostin Ekkoksi päälle, Ekko pääsee oman torniinsa alle. Niitä Kalio koittaa hakee Tero Laatikaisen osuu Tauntin perille. Ei kuitenkaan mahtunut saa follattua ruuteilla. Hekarin menee sisään aika rohkeasti. Aika kutittelevaa damakea tekee kyllä toi Laatikaisen kulti 051 tatseilla, joo. Inhi on alasti nyt. Siinä se nyt on. Siinä joku se sen nyt tulee on. Vielä hakemaan. Veikkaa, se ei välttämättä ole Toxic Community. Oi! Ei vielä tähän väliin. Toxic Communitylla on aika hyvät purit siellä kuitenkin itsellä, että pääsee kyllä haastamaan ton Hekarimiin ja nyt nähdään, että... No. Nähdään se, että se damage ei kertakee riittää, kun Toxic Community pääsee siitä hyppäämään Baron Pitin toiselle puolelle. Joo, kyllä tässä nyt niinku dinosaurusten paluuta mietitään. Jurassic Parkista tulee kyllä nopeasti flashbackit kattoo. Katsoa tuota Renekton playtä, että vaikka sillä leluskini on päällä, niin ei se kyllä lelulta tunnu. Joo, siis musta tuntuu, että niinku vaikka leluskini olisi päällä, niin Renekton ei tullut leikkimään tänne ristille. Joo, Artsa meinaa, että peli päättyy backdoorakseen. Aika rohkee niinku veto tommoseen onnostelun, mutta... Joo. En näe itse kyllä ihan suorilta. No siis se saattaa olla just sitä, että tuota toppilainen kautta vaan aukastaan se siihen saakka, että jos tapellaan noista objektiveista muualla ja Renekton vaan päättää, että no, tää on tää mullainen ja... Joo, Renekton näyttäis kuitenkin hakevan aina tota vastakkaista leiniä, että ois mahdollisimman pitkä matka. Joo, ja Renektonilla on tosiaan sen verran iso liidi siellä vastaajaa näiden, niin... Homma joo, siellä ei tarvinnut miettiä. Nyt on iso teamfight, Kalio ultaa sitten, että osuu sieltä 2 kabalaiseen. Mitä Toxic ottaa Wukongin ensimmäisen killi. Nyt on Patetsi todella syvällä sisällä. Tero Laatikainen kuolee sieltä
niin myös Juumi sitten, kun ei oo enää kaveria kehen hyppää. Sieltä joutuu Patetsi pläsäämään vielä niinku vihun puolelle karkuja tästä Taalan Baroni sitten tätä myöten. Ja sieltä otettiin sit... Joo, niin jäätä muutakin. Näkyy chatin kautta, että Red Team has surrendered, että se oli vähän niinku tommonen last effort. Aivan. 22 minuutin. Kyllä. Ei saatu enää niitä tappoja nähdä sitten sitä myötä yhtään enempää. Ei se mitään. Mutta TK ottaa tästä 2-0 voiton ja me päästään sitten jauhaamaan vaikka niinku tästä lopputilanteesta, että mitä me ollaan päästy tällä viikko vitosella näkemään, että voidaan katsoa lohko. Joo, eli tosiaan Juhku kyselee mitä kävi, niin tapahtui niin sanottu rehtisurrender. Rehtisurrender todettiin, että ei tätä haluta enää jatkaa. Jatkaa tosiaan Toksikilla aivan ilmiömäinen peli, että sitähän tässä todettiinkin aikaisemmin, että top lane tulee tosi paljon olemaan merkityksellisessä roolissa tässä verrattuna siihen edelliseen matsiin. Ja kyllähän se nähtiin Renektonin otteista sitten. Siellä nyt meillä ainakin löytyy chatista muutama noita toisia kotimaisia, niin saatte ihan itse mun puolesta päättää, että kuka tuleekaan täällä pyörähtää vielä meidän haastateltavana. Mm. Onko sulla mitään favorittia sieltä? Meikällä. Niin. Siis tästä TK:sta vai? Joo, TK:sta varmaan. No siellä on TK-Matsuli iskenyt jo linjoille, niin... Noniin. Tervetuloa Matsuli tänne. Oliko nyt kyseessä... Kiitos. Oliko kyseessä supportti vai ADC? Se parempi eli supportti. Joo. Se parempi. Kyllä. Kyllä voin support-mainina myöntää tän. No niin, hei ADC meini täällä Discordissa, niin ollaan nyt käyttäydytään. Tiukkaa pelaamista, tiukkoja initiateja, mitä oli mielessä ennen pelejä? Mihin halusitte kiinnittää huomiota? No, me yritetään yleensä pelata midin tai topin kautta aika paljon, koska mä ja toi toinen Matsuli ollaan aika varmoin siitä, että me aina voitetaan 2-2, kun me ollaan pelattu ehkä 10 vuotta yhdessä, niin tapahtuu tänäänkin jo. Tuntuu aika helpot voittaa. Mites teidän tiimit koolaa teitä, kun molempien nimi on Matsuli, että onko toinen Matsi ja toinen on Uli vai? Ei, kun hän on Matsuli ja mä oon Stafu, koska mä oon ottanut tuon nimen justiinsa, niin tätä tuli nostaa. Mä oon Stafu. Okei. Niin tosiaan, kyllä toi molemmat pelit vähän toteutti sitä samaa kaavaa, että vaikka siellä botbotissa tulikin niitä fightteja siten, että sieltä molemmilta puolilta kuoli, mutta kyllä te sitä leadia sieltä otitte, niin mitäs tässä nyt kakkospelissä, oliko Renektonilla siellä hyvät asetelmat Wukongia vastaan, niin kuin, oliko Comseessa mitään kommentointia siitä, nyt kun ei saada itse top laneria haastateltua? No, ennen matsia ei ollut niin kuin aika neutraalit, mutta sitten kun Wukong yritti tehdä jotain mapilla, muistaakseni jotain, niin meidän top laner on niin vahva, niin jos hän saa edes vähän etumatkaa, niin ei ne voi tehdä mitään. Niin me oltiin aika varmoja siitä. Hän hiljalleen siellä split pushasi ja me pelattiin tasan muussa mapissa. Niin... Joo. Ei ollut paljon sanottavaa. Meillä oli iso krokotiili topis, joka oli hyvä sellainen insurance meille, että jos jotain tapahtuu, niin hän kyllä kärrii meitä. Joo. Oliko teillä tuossa game ykkösessä, että missä teillä oli sitten Nunu Jungle vastassa, niin... Kuinka paljon pistitte niinku painoarvoa sille visionille, että tai sitten muuten vaan tolle jungle trackingille, että se Nunu ei pääse sieltä speedrunnelta rullaa suoraan laneelle? No, me pelattiin vähän, no vision, niistä mä en kyllä tiedä, vaikka mä oon supportti, mutta enemmän sillä, että koolattiin, että missä me nähtiin hänet, niin sitten muut leenit voi pelata aggressiivisesti. Ja sitten aina joku ei nähty häntä, niin pelattiin tosi passiivisesti, että hän ei saanut peliä pyörittämään, koska meillä oli skeilausta
meidän junglerissa, niin chillattiin vaan. Se on kyllä hyvä, että ainakin uskaltaa ottaa sitten rehtiä sitten, että tietyt laneet sitten välillä, että jos olettaa, että bottilaneet on vaikka tasavertaisia, että sitten ei lähetäkään ottaa sitä 2v2, että pelätään vaikka, että siinä championin välisessä fightissa sitten ei voikaan kääntyä vaikka hyvin, niin ei pelätä sitä fightia. Toi Xenia oli kans aika pelottava siinä ekassa pelissä, niin meidän piti kans siksi pelata vähän varovaisemmin, sitten tulee vähän se tupla-efekti, että piti pelata tosi varovaisesti. Kyllä, tällä kertaa se kuitenkin kannatti. Teillä on kaatissäkki tulossa ensi viikolla vastaan, jos mä oikein luen tätä aikataulua. Millä fiiliksillä lähdette ensi viikkoa ja minkälaisen viestin laitatte tuleville vastustajille? No, ihan lepposia fiiliksi, kun mä luulen, että me ollaan playoffeissa ja yritetään saada ainakin yksi ottelu sieltä, mutta mä oon itse aika varma meidän pelistä nyt, että mä oon grindannut nyt vähän, kun mä oon ollut vähän heikoin lenkki nyt, niin nyt mä oon, en oo sitä enää mun mielestä, niin bring it on, I guess. Mä kyllä, mun mielestä me voidaan voittaa ketä tahansa tällä hetkellä, että me pelataan tosi hyvin joukkueena. Se on oikea mentaliteetti. Se on näkynyt kyllä. Oliko teillä TRM vastaan vai ketäs vastaan teillä olikaan tämä teidän ainoa tasapeli tähän? Joo, se oli TRM vastaan. Meidän midlaneas vähän tilttasi tuota Shakoa. Shako junglea otsa vastaan, niin se otti sitten haltuunsa pelin. Niin toivottavasti ei tarvita pelata sellaisia pikkejä vastaan edään. Niin. Joo, ei ole pahemmin näitä Shako-pelaajia löytynyt tälle kaudelle sitten. Että en tiedä, että onko se, niin kuin, se championin tila, että siellä vaan hulluimmasta päästä olevat kaverit uskaltaa sitä vielä pyöritellä vai mikä homma niin. Mutta olisiko Miku sulla vielä jotain? Joo, ei mulla sen enempää. Tosiaan onnea matseihin ja innolla ootan nähdä teet playoffeissa. Yes, kiitos. Yes, kiitoksia. Otetaan me siitä sitten vielä. Kyllä me otetaan. Kyllä, nopeasti. Tervetuloa Kanamanikerikin tänne. Kiitos, hyvää päivää. Hyvää päivää. No mä aloitan ihan rehellisellä. Mikä meni pieleen? Mikä meni pieleen? No siis sanotaanko, että tässä noin tunti takaperin, kun en ollut itse edes tuossa kotona tai noin puoli tuntia ennen kuin pelit alkoi, niin meillä tuli sellainen ilmoitus, että tuo meidän supportti oli kadonnut jonnekin, että hänestä ei ollut enää mitään tietoa, niin jouduttiin sitten alkaa ottaa vähän tällaisia supipelaajia täältä, ketenkään me ei olla pelattu, ja sitten kun me yleensä luotetaan tuohon meidän botlaniin aika paljon, että palataan sen puolesta, niin se nyt sitten vähän kärsi tässä näin, kun ei saatu meidän mainin supportti ja flamingia sinne, niin toivotaan, että häntä ei ole puukotettu täältä vastaavaa nyt. Ehdottomasti. Sitten se ensimmäisessä pelissä nyt saatiin melkein jotain aikaiseksi, mutta sitten se levisi vähän siihen. Ja toisessa pelissä nyt vedettiin uusi supi tilalle ja tämä ei oikein onnistunut sitten. Tämä olisi voinut mennä paremminkin, sanotaanko näin. Se tuli aika early FF, mutta kyllä näkyi vähän just se, että kokoitettiin desperaatisti hakea sitä niin kuin ihan viimeistä fightia siellä edukseen, mutta kyllä siellä oli aikamoiset liidit vihuilla. Oliko mitään mietteitä noista omista matchupeista tuolla topissa sitten niin game 1 kuin 2? No game 1 se oli oikein ihan mukavaa pelailua siellä topissa, että saatiin oikein nautiskella siellä ja pelailla rauhassa sitä leidiä, mutta tämä toka peli nyt, kun Bukongi vähän forsettiin sinne meikäläiselle ja sitä nyt ei ole ihan kauhean tuttuja tiennyt, tämä toisen puolen toplane nyt tuota Renektoniksiin muutamaan otteeseen ehkä pelannut, niin ja tasoero siellä topleinissä, niin kyllä siinä nyt vähän sen otettiin nokkaa sitten, että eihän siinä paljon puhuttu enää. Kaikki mitä yritti tehdä siinä, niin oikeastaan kontratti aika näppärästi. Se on paha. Varsinkin jos joutuu pelaamaan ottaa pikkejä, jotka ei ole omia komfortteja, niin mä oon itse huomannut sen, että komfortti on yleensä parempi kuin ehkä se optimaalinen pikki. Kyllä. Mutta Patetsi pelaa hyvin aggressiivista, hyvin uskaliasta peliä. Onko tämä kirjoitettu teidän tiimifilosofiaa vai toivotteko? Kyllä se vähän on. Kyllä. Me ollaan niin todettu, että tämä, jos me onnistutaan peleissä, niin me pelataan aggressiivisesti koko niin kompilta. Lähdetään
että supportataan toppia ja ei toppia, vaan midiä ja pottia ja lähdetään sitä vetää kunnon agroa päälle, niin silloin pärjätään, mutta nyt sitten vähän jäi tämä homma. Toisessa pelissä varsin. Joo, siinä game ykkösessä oli se yksi tupla TP sinne toppiin, että missä koitit mennä vastustajan takalinjoille, mutta sitten siellä vastattiinkin aika hyvin, että sieltä sitten loppujen lopulta se tilanne näytti siltä, että se on 2v5. Ei siinä fightissa vielä riittänyt ruuti kyllä Dianan kitissä, että sieltä olisi saanut useampaa tyyppiä alas, mutta oliko siitä mitään mietteitä niin kuin siitä fightista tai kompsaista ylipäätänsä, että mitenkö se tilanne siinä, kääntyi? Siinä kun me ymmärrettiin se, että siinä on 5 tyyppiä meidän kanssa tanssimassa siellä botlaneissa, niin kyllä se vähän siinä kohti oltiin, että pakko tuossa on jotain kokeilla, mutta ei sitten ihan riittänyt. Joo, ja se yritys me kuitenkin nähtiin siitä. Yritykseksi jäi sitten. Se jäi valitettavasti yritykseksi, mutta ei siinä. Teillä on nyt 5 ottelusta 5 pistettä kaiken kaikkiaan kerätty, ja teillä on sitten tuossa nyt väliviikkoa vielä ensi viikolla tarjolla, ja sitten katsotaankin tosi tarkkaa, että mikä se teidän tilanne onkaan jatkoonmenon kannalta, että en tiedä, että onko siellä vielä useampaa eri sijoitukseen 3 ja 4 mahdollisuutta, ei ilmeisemmin, koska tai no itse asiassa Kaatissakin tilanne on se, että ne on 7 pisteessä, mutta lähinnä taistelette 3 ja 4 sijoista, niin mitkä odotukset teillä on tätä loppua kohti? Meettekö täysin omalla pelillä 2-0 ja jatkoon, vai pitääkö tässä rupea toivoa joidenkin muiden tiimien puolesta? Ei pidä, kyllä me mennään ihan, tässä on nyt ensi viikon treenileiri ja lähtee äijän kautta armotonta niin harjoitusta, ja siinä ei, niin sitten ei nukuta kans. Ja sitten sen jälkeen otetaan se 2-0 siitä, siihen nyt tähdätään, että ei muiden puolesta, toivotaan muille vaan kaikkea parasta. Että. No niin, kunhan muistatte sitten, että lepo ja palautuminen on myös osa tehokkuutta. Kyllä, kyllä. Tehokkuutta, niin siinä vastasitkin jo oikeastaan meikän kysymykseen ensi viikosta ja tulevasta, että mulla ei ole sen enempää. Kiitos, kun tulit haastatteluun. Kiitos paljon. Jep, kiitoksia. Kiitos, hei. Joo, mekin täällä ruvetaan pikkuhiljaa lopettelemaan. Pienet shoutit itselleni luonnollisesti. Käästääksen palkaksi. Ehdottomasti. Iltaisesta, jos tuntuu, että ei saa unta, niin twitch.tv kautta Miku LSK voi tulla katsomaan muun seikkailuja sitten, että yleensä hyvin iltamasta, joskus 90 aikaa aloitellaan, että myöhäisyöviihdettä on meikällä tarjolla. Myös iso kiitos kaikille katsojille. Ei päästy vielä näkemään juontajan toivomusta, eli sitä isoa late game fightia, mutta ehkä sitten playoffeissa, ehkä ensi viikolla, ehkä sitä seuraavalla, runko on vielä kuitenkin 2 viikkoa jäljellä. Niin näihin kuvia ja tunnelmiin meikä sign off. Mitkäs fiilikset sulla? Eikä tässä. Kai mä olin valmiina katsoa runkosarjakin, mutta varmaan hyvä kysyä Pepsoltakin silleen, että voin mä jäädä itsekin. Mä voin jäädä itsekin, vaikka mun siis läpi. Joo. Siis mulla on ihan hyvät fiilikset kanssa tässä. Että joo, tässä voidaan katsoa toki läpi. Ei siis sain auttaamisella mitään puhelinta on laittamassa tässä kiinni, että voidaan viettää aikaa. Piip, joo. Mutta siis hyvät fiilikset tästä nyt 2 seuraavalta viikolta, ja katsotaan, että saadaan varmaan johonkin striiminkin vielä tarkemmin näkyviin sitten niin kuin alustuksia, että mitkä kaikkien joukkueiden mahdollisuudet onkaan sitten ensi viikon ja sitä seuraavan viikon osalta. Mutta ei tähän striimiin vielä. Tähän ehkä. Joo. Tulee varmaan Discord-puolelle kanssa näkyviin, mutta katsotaan jossain striimissä kanssa läpi. Juu. Ei vielä siis tosiaan. Mutta saadaanko me jonkinnäköistä kuvaa siitä nykyisestä runkosarjasta? Mä voin laittaa sen tuosta. Se sitä ei ole päivitetty D-lohkon osalta, mutta tää muutenkaan. On siellä kaikissa muissa lohkoissa 2-5 peliä pelannut ja kaikki muut on 4 peliä. Juu, ei mitään kiirettä. Okei, meillä on täällä
katseja tuottamassa pitki ilta, jos ei ole eksynyt toiselle linjoille. Että itse asiassa... Noniin. Nyt meillä näkyy sieltä. Haluatko sä käydä tuosta vaikka noin pari ekaa, niin mä voin käydä noin pari tokaa lohkoa tuosta. No muistat, tosiaan. Kysy vaan, jos tarvit mitä. Joo, joo. Tosiaan lähdetään katselemaan, niin insinöörtit vielä ei ole yhtäkään tappiota. Ei ole yhtäkään tappiota. Ehkä ensi viikolla saadaan myös haastatteluhetki, kun suositaan ottaa kaksi paikalle. Toisena pisteissä Kajak Buffalot pelannut tosi tiukkaa peliä, tämmöistä akateemista tasapeliä liikaa päästään näkemään, että jatkuuko tasapelit siitä sitten eteenpäin. IGZ tosiaan käynyt kaksi tappiota hakemassa, ehkä yllättäen, ehkä ei, riippuu kuinka iso IGZ-fani on. Tämän lisäksi Team Lamu, Vaseliini, molemmilla 4 pistettä, samoin myös IGZ-alla. Siellä on varmasti keskivaiheella tosi tiukkaa ottelua loppuun asti. Häntää pitää Saarenmaas eSports ja Töysä. En ole nyt suoraan osaa katsoa, että miltä heidän viimeiset matsit näyttää, että ketä vastaan ottelevat, mutta pisteitä katsoen, niin insinörteillä ja Buffalolla on aika tiukasti noin topspotit otettuna, että sitten varsinkin katsotaan keskivaiheita, että mitä sieltä löytyy. Lohko B:stä meillä on ykkösenä eloturistit, pitää myös Clean Slateä ja Oulu Arctic Gamingi siellä toisena sitten pitää tämän Team Urosten kanssa. Tosissaan 6 pistettä. Niin, totta, hyvä pointti. Olen pelannut pelin enemmän, eli sieltä voi vielä Uroksilla tapahtua mitä vaan. Sitten keskivaiheella Mestaritsalilla 5 pistettä ja IGA Akatemia yövuoro ja Team Tsemppi pitää tosiaan Team Tsemppiä yllä, että pientä tsemppiä haetaan. Onko sulla tästä mitään kommenttia heittää yövuoron puolelta, että pidetäänkö sitten tsemppiä? Mä olin Team Champion niin suurin fanin melkein alkujaan, kun niitä ensimmäisiä matseja pääsin näkemään, mutta nyt se on tiukka paikka, kun Team Champion pitää kaataa itsekin 2-0, että kunnolla pitääkseen ton playoff-haaveen kasassa. Joo, siellä on kyllä niinku, kaikki ei voi voittaa, osan pitää hävitä, se on surullista, mutta se on tosi elämä, että katsotaan. Vielä on kuitenkin mahdollisuus lähes kaikilla päästä kuitenkin playoffeihin. Joo, noi on monimutkaisia ja niihin mennään sitten myöhemmin, että mitenkä noi tiebreakerit saattaakaan pyörähtää. Mutta lohko C:n osalta siellä tällä hetkellä näyttäisi olevan OGS vielä pelatulla pelillä. Ei ole yhtään takkiin tullut, 3 voittoa ja 2 tasapeliä 8 pisteellä. PPK ja PK, eli Pyhä kolminaisuus ja PP-kerho 4 ottelutta pelanneena ja 7 pisteellä. Sitten löytyykin Robloxia ja Chille 3 pisteestä 4 ottelua pelanneena. Ja lohkon perältä löytyy Tangwon Gaming ja Aamuvuoro. Tangwon Gaming on kuitenkin avannut jo pistepotin ja pelannut sieltä yhden voitonkin itselleen. Juurikin Aamuvuoroa vastaan. Katsotaan, että miten Aamuvuorolla vielä aukeaa noin 2 viimeistä viikkoa. Lohko D, toinen kotimainen. Nyt siis tämä ei ole päivitetty tässä kuvassa, mutta toinen kotimainen 5 ottelua 9 pistettä. Sieltä löytyy sitten 5:llä pelatulla pelillä Kabai Esports 5 pisteellä. Eli toi Kaatissakki on tuossa edellä. Eli Kaatissakilla 4 ottelua ja 7 pistettä. Sitten löytyy TRM, joka juuri tuoreesti voittaneena Shovellogic Gamingiin on päässyt 6 pisteeseen ja kirinnyt sinne 3. sijalle tässä lohkossa. Shovellogic Gaming sitten 2 pisteellä jatkaa 3. viimeistä 5. sijaa. Papparefut ja RIP pitämässä perää. Papparefuilla toi 1 tasapeli tuolla TRM vastaan pelattuna. Ja
rippikoulu vielä kanssa siellä aloittamatta, rippikoulu tai rippileiri, mä unohan aina tänne, ja varmaan joukkueenlaiset pahoittaa siellä mielensä, kun väärällä nimellä kutsutaan tätä joukkuetta, mutta vieläkin avaamatta tätä pistepottia, että saa nähdä. Mielenkiintoisesta asetelmista lähdetään näille kahdelle viimeiselle viikolle. Joo, kyllä. Niin kuin sanoin, niin mitä vaan voi tapahtua. Jep. Että ja ei vielä ketään ole suljettu ulos. Jep. Me torstai-iltana saadaan sitten tietoon taas, että mitä pelejä me lähdetäänkään striimailemaan sitten tämän seuraavan viikon osalta. Ja me ilmoitellaan siitä sitten Discord-puolelta ja laitetaan vielä Instagramin pikkuposteria ja näin poispäin. Joo, me kiitetään ja sainoutetaan tällä kertaa varmaan täältä. Että... No niin, nyt on sun aika sainouttaa. No niin, kiitoksia. Yes, kiitoksia kaikille. Näkemiin. Hei hei.